Hei, nyt auto alle, jos oot Pirkanmaalla. Isoniemen luomukarjatila Juupajoella. Aivan uskomaton. Tilapuoti tarjoaa kaiken näköisiä tuotteita. Aivan uskomattomia lihatuotteita. Uskomattoman kauniissa ympäristössä. Meillä oli tänään lähituottajien päivä ja sen takia myös Halis osallistui näihin päiviin. On meinaan ihan viimeisen päälle pihvit. Mennään kattoon tänne puotiin, mitä täällä on tarjolla. Mikä maku. Täällä löytyy siis lehtipihviä. Tää kaikki on luomulihaa. Ja tää on Ylämaan karjasta tuotettua. Osa täällä on pakasteena ja sitten osa on jääkaapissa. Teeluupihviä. Täältä löytyy siis jopa naudan sydäntä, jos semmoista haluat savusta, mutta sillä hinnastolla täältä löytyy vaikka mitä ja on kyllä kaikki sen arvosta. Hei, mä valittiin tämän entrecoteen ja sitten lankkupihvin. Ihan käsittämätöntä. Sitten siihen käytettiin me Agrinionin pihvimaustetta ja siihen oliiviöljyä ja ne sekoitettiin ja annettiin marinoitua 24 tuntia. Katohan tätä. Aivan uskomaton. Ei ihan tästä maailmasta. Käy sääkin.